Työnvälitystiloston mukaan työttömien työnhakijoiden määrä väheni huhtikuussa 25 000 edellisen vuoden vastaavasta ajankohdasta. Työttömyyden vähenemistä hieman enemmän kohdistui naisiin kuin miehiin. Samaan aikaan työttömyyden vähenemisestä lähes 3/4 edusti pitkäaikaistyöttömiä. Ikäryhmittäin tarkasteltuna työttömyys väheni eniten yli 50-vuotiaiden ryhmässä, kuitenkin niin, että kaikissa ikäryhmissä työttömyys väheni huhtikuun luvuissa. Alueittain tarkasteltuna työttömyyden väheneminen kohdistui eniten Etelä-Savon, Kaakkois-Suomen ja Kainuun ely-keskusalueisiin.